shot. One opportunity to seize everything you ever wanted. One moment that you capture. Just let it slip. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. This Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Osku. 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 Mitä oikein päivä? Mitä se tarkoittaa? Me käytiin täällä läpi. Finaaliaika. Finaali. Ylös. Äkkiä. Tsemppi päälle. Mä laitan aamupalan valmiin. Onko jotain toiveita? Ei vissiin. Missäs meidän puku on? Missä mun puku on? Se naulassa, mä tuon. Eikö me sovittu, että me kuutaan puku päälle? Meneekö sulla vielä kauan? Pitäis kohta. Mulla olisi aika valmista. No en tiedä, kun en mä saa tätä kravaattia päälle. Tässä otetaan aina hidasta. No ei mullakaan ole kravaattia. Tänään ei tarvitse olla niin virallinen. Ei sitten. Mulla ei ole aamupalat tehtynä. Missä minun? Lähdetään siihen, niin minä voin tässä vähän kertoa, mistä on kyse. Eli tää on... Tehdään mulle samalla aamupala. Mä oon tässä. Odotan sitä. Mulla on aamupala. Tässähän löytyy... Mitäs nää nyt on? Perjantai yllätyspiparit, joulukuun lähestyy, niin kävin piparkakku-taikinaa vähän ostamassa. Siellä on kaikenlaisia hauskoja pikkujuttuja siellä sisällä. En tiedäkään mitään, mutta ehkä ajattelisin, että just ihan niitä perusmakuja, mitä niitä nyt on, mitä kielellä voi maistaa. Ai. Onko mulla aamulla? On. No osaanko mä sen tähän eteen? Saa. Joo, no palataan tähän kohta, mutta otetaan se sieltä ilme, niin sä voit ihan lähteä siitä rohkeasti, niinku tänään ei oo aikaa. Tän voittaja ratkee ihan muista syistä, eli Tän saa nyt aloittaa tästä. joo, voit lähteä kokeilemaan. Ihan maistat siitä vaan. Kokonaan? Ihan laita suun kokonaan ja pureskaa, ja voit samalla kurkata, että mikä maku sieltä löytyy. Onko se makeus? Hermesetas. Tuleeko semmoista makeutta sinne? Aika kamala imeellä. No ei mitään, hei, sä voit ottaa sitä vaikka lantrikkeja ja kumpi maistuu. No, ehkä kun ensin pitää maistaa ja sitten kurkata. Ensin maistat, sitten kurkata. Mikä se on? Sä tunnistat varmaan itekin. Tää on joku kreippi. Tää on ihan kauhean. Ei, kyllä se on ihan sitruuna, se on se happamuus. Ensin oli hermesetaisesta makeutta. No, kannattaa säästellä niitä lantrinkeja ehkä kuitenkin. No, se meni jo. No sit seuraava nyt. Korkkaa mitä siellä on. Mä en itekään muista. Ai, siellä on umami. Lihalevikuutio. Oletko umamia maistanut ennen? Tää on vähän harvinaisempi, mutta sieltä ne löytyy. Natriumglutamaattia löytyy. Tulee tuolta. Päätä alkaa särkkiä. Ota sitä latrinkia välillä. Maistan vaan. Ihan ehkä ykkösellä taas sinua.
Laitat sitten vähän soijaa tänne. Kyllä siinä paljon. Ykkösellä vaan menee helposti. Minäkin voisin vetää ihan. Se sopii hyvin tuo ykkösellä yhteen. Ykkösellä. Oliko suolainen? Joo, hirveä. Niin. Suolainen maku on semmonen. Mikäs kikkare tää on? No ei siinä oikeastaan enää mitään, se on tyhjä. Eikö oliko siinä jotain vielä kurkkas? Chili! Mutta sinä voit sitä jäystää tässä odotellessasi, niin koska kurkataan tätä välillä, elikkä niin. Tässä saat. Sulla on tämmönen kiva ylläri. Saat kreippiä, täällä on mandariinia sisällä vissiin. Lusikkaako piti ottaa? Lusikka ja ota terävä veitsi. Terävä veitsi. Joo. No niin, tää voi olla niin pahaksi sulla. Sulla muuten on siinä vielä, ei, se viimeinen kikkari, sitten voidaan kappaa lopuksi. Avaa sen, että mitä se on kohta. Mitä vittu? Mitä sä oot laittanut sen? On. Lauri tykkää hedelmistä. Otettiin kreippi. Otettiin vähän lihaa pois sieltä sisältä. Ja laitettiin, tungettiin sisälle maksamakkaraa. Ei helvetti. Ja sitten siihen tuikattiin chili pystyyn. Tässä on niinku kaikki. Tässä on kirpeyttä, sitten on hirveyttä ja sitten on happamuutta. Siitä vaan. Kyllä Iskari Oskari veti aika äästähin asti. Maksamakkara on semmonen. Siitä. Se on niinku likainen luriikki. Se on se niinku aivan lapsuusajan hirveys. Anna mennä. Ja vieläkin se on hirveys. Anna mennä. Niin. Mitä? Ehkä mä tutustun tähän nyt uudestaan. Tää on ihan täynnä tätä. Ja täällä mennään lounaaseen asti. No mennäänkö? Täällä mennään kuuhun asti vaikka. Ei kun oikeesti tää on ihan helppo. Mä oon aina tykännyt tästä. €50 jos ei pysty syömään. 50 €. Miksi siellä on mitään juotavaa? Onhan siinä makeutta. Alkaapa chiliä vaikka väliin. Ota mä vähän jotenkin takkaan tästä, että... Vähän potkii vasta. Mulle tän jälkeen maksamakkara niinku... Sitä kun syö kerran liikaa, niin sit se ihastuu suorastaan siihen. Joo, otetaan vähän sitä kreippiä siitä. Mistä tää tuli? Sitä on lisääkin jääkaapissa, jos haluaa laittaa leivän päälle. Niin makkara. Niin. Sitten junaa tehdä tänään evää. Ei mitään, tää on hyvä. Kannattaa ehkä yrittää lantrata sitä tohon maksamakkaraan. Kokeilepa samaan aikaan. Sanotaan, että mulla on se vielä 2 lusikallista jäljellä. Joo, ei oo paha. Ehkä vielä chiliä siihen koveri. Kokeile kaikki. Vedä chili kokonaan. Jos mä laitan aluksi chiliin, niin se turruttaa mun näköhermot. Se liikutettu yltä sammuksi. Oi. Vasta. Vitsi, on se päällä. On se päällä. Okei. Chiliä. Joo, tuntuu lähteen. Mä oon vähän lisäillä. Nytkö toimii? Nyt toimii. Nyt on vauhti päällä.
Onko viimeinen? Nyt! Kannustusta! Chili vielä. Hei, sulla vielä... Mä oon syönyt. Mulla on viimeinen. Kaikki meni. On vielä viimeinen jäljellä. Maistelihan. Kurkka mikä se on. Se on kaikki. Se on kaikki mitä maistelit äsken. Kaikki. Se on kaikki. Se varmaan toimii. Mä luulen, että se ei oo ihan... Tää ei oo paha. Niin. Oho. Mikä sieltä on? Timaalemi kuultiin. Mutta se on viikko takana. On salko. Onneksi olkoon itsellesi. Tää kilpailuhan ratkaistaan sosiaalisessa mediassa. Ja voittajan nimi ilmestyy tällä hetkellä tuohon. Eli kumpi söi hirveämmät ruuat? Kumpi kävi suuremman taistelun tänään? Ja se on kyllä mun mielestä se voittaja. Ootko samaa mieltä? On ansainnut. On ansainnut. Kiitos. Kiitos tästä. Kiitos ja näkemiin. Olkaa kilttejä. Hyvää huomenta.